Elikkäs mun nimi on Muumikäppänä ja heti alkuun mä haluan sanoa, että mun oikea nimi on Niko, koska kun mä tuun tekemään kavereitten kanssa paljon videoita, niin ne varmaan kutsuu mua Nikoksi, niin se sieltä alta pois ensinnäkin. Tänne kanavalle tulee pelivideoita ja jossakin kohtaa tulee face reveal, joten sitten vlogeja, haasteita ja kaikenlaista juttua. 50 tilaajassa mä aion varmaan tehdä Guendaan ja siitä tulee varmasti kivaa ja mä teen sitten erillisen semmosen tiedotusvideon, jossa voi sitten kysymyksiä laittaa, mutta tämä ei ole se video. Joka keskiviikko, mä pyrin joka keskiviikko ja sunnuntai tekemään videon. Sunnuntaina tulee läpipeluvideo ja ensimmäinen läpipelu tällä kanavalla on GTA 5 story mode ja siitä tulee varmasti kivaa. Ja keskiviikkona tulee semmonen vähän rennompi kavereitten kanssa, semmonen lyhyempi ja joo, jos videota ei tule keskiviikkona tai sunnuntaina, niin sitten se tarkoittaa sitä, että mulla on ollut vähän hektinen päivä tai ei ole vaan täysin jaksanut, joten joo, ei mulla hirveästi mitään muuta tässä oo. 50 tilaajassa tosiaan Q&A. Ja sitten kun me saadaan Jamppatsille 500 tilaajaa, niin me tehdään yhteiskanava ja mä haluan tehdä sen, joten tilatkaa Jamppats. Mä laitan sen linkkiin tai siis descriptioniin, kuvaukseen, niin tilatkaa Jamppats, tilatkaa mun kanava, tehdään tästä totta, joten ei mulla mitään muuta oo. Heippa!